Hyvää iltapäivää munkin puolesta ja aika pitkään katsonut tätäkin maailmaa ja muistan sen ajan, kun Kuntaliitto taisi olla Kauko Hartikan jossain täällä käynnisti tätä hanketta ja silloin me koottiin ensimmäistä kertaa sairaaloista tietoja tietojärjestelmistä ja se oli aika sekavaa vielä silloin, mutta saatiin jotain kuvaa. Siitä on nyt varmaan muutama 10 vuotta aikaa. Ja nyt ollaan päästy siihen, että meillä on systemaattinen seuranta ja tässä käsillä olevassa seurannassa niin se on laajennut sosiaalihuoltoon, joka on hieno homma. Jos katsotaan sitä peittävyyttä, kattavuutta ja laatua, mitä meillä on tänään käsillä vuosien kuluessa, kun tämä on systemaattisesti kehittynyt tämä seuranta, niin tämä näyttää hyvältä. Mutta eihän me voida olla tyytyväisiä tähänkään, vaan meillä on edelleenkin lisää toiveita, kuten tässä on tullut esiin. Mä yritän nyt katsoa lähinnä tästä tiedon jalostamisen ja tiedolla johtamisen näkökulmasta, joka on tämän sote-tietostrategian keskeisin juttu. Isossa kuvassa mä näen niin kuin sellaisen muutoksen, mikä meillä on tapahtunut ja tapahtuu, että me tällaisesta mekaanisesta asiakas-potilastiedon kirjaamisjärjestelmästä ollaan siirtymässä ikään kuin palveluihin ja toiminnan ohjaukseen ja siihen, että me ollaan siirtymässä käyttämään sitä tietoa. Ja tämä on niin kuin, mä nyt väittäisin, että se on niin kuin todella radikaali muutos. Me ollaan aika mekaanisesti tehdään tätä työtä tällä hetkellä. Kirjataan, valitetaan, että vääränlaisia järjestelmiä ei palvele ammattilaisia, johtajia tai muuta. No ei se nyt ihan näin mustavalkoista ole, mutta se iso juttu on se, että meillä on valtavat tietoaineistot, tietoperustat ja tietotarpeet myöskin, ja me käytetään ja alikäytetään tällä hetkellä niitä tietoja hyvin monessa mielessä. Ja tässä mielessä mun mielestä tämä meidän STM-strategia, jota nyt toimeenpanna, on hyvin keskeinen. Eli meidän näkökulma nyt tällä hetkellä on tiedon hyödyntämisen lisääminen ja tietotarpeista lähtevä tiedon käyttäminen, ja siitä kautta lähtee niitä tarpeita myöskin katsoa. Tästä näkökulmasta mä nostan nyt tässä esityksessä pari juttua esiin, eli ai niin, se onkin tämä kapula. No, tämä strategia, te kaikki tunnette jo tämän kuvan, mutta otin sen takia, että kun luki näitä loistavia esityksiä, joita teillä on tänään ollut, valitettavasti en kerennyt tuohon aamupäivään, kun olin palveluoperaattoritilaisuudessa puhumassa, mutta jos te katsotte niitä tiedon johtamiseen ja tiedolla johtamiseen ja päätöksentekoon liittyvä tukea, niin vahvimminhan se toimii ammattilaisten suuntaan kuitenkin, vaikka Ilkka kuvasi, että siinä olisi vieläkin aika paljon kehitettävää, niin kuin onkin. Mutta jos mennään sitten ihan johtamisen välineisiin, niin siinä me ollaan vielä aika heikoilla. Eli se lopputulos näkyy mun mielestä niissä esityksissä hyvin, että tiedolla johtamisen ja päätöksenteon tuki kuitenkin johtajille ja tämän järjestelmän ohjaukseen, vaikka meillä on paljon kansallista tasoa ja alueellista tasoa, mutta meillä on aika isoja haasteita. Ja sitä järjestelmää, niin kun, se on ehkä kaikkein heikoin osa nyt tuossa kokonaisuuksessa, jota te kuvasitte. Ja se asettaa varmaankin haasteita meille jatkossa. Ja syystäkin, eli nyt sitten tietulailla, kun katsotaan tätä tulevaisuutta, niin tämä strategia, jota me toimeenpannaan, se on osa myöskin hallitusohjelman toimeenpanoa, joka on erittäin hyvä juttu, että meillä on mandaatti tehdä tätä työtä myöskin tälläkin hallituskaudella. Ja tässä mielessä se liittyy keskeisesti sote-uudistukseen, johon mä pikkasen palaan tuossa kohtaa, että mitä tietotarpeet sieltä tulee, ennen kaikkea johtamisen näkökulmasta. Mutta sitten jos te katsotte näitä hyvinvoinnin ja terveyden kärkihankkeita, niin niihin aika moneen liittyy tietoa, tietojärjestelmiä, myöskin kokeiluja. Eli ollaan rakentamassa uusia malleja, jotka perustuu toivottavasti johonkin tietoon ja jotka myöskin dokumentoidaan ja joissa myöskin tietojärjestelmiä hyödynnetään. Ja kaiken kaikkiaan digitalisaatio, normien purkuhan on yksi hallitusohjelman keskeisiä hankkeita. Ja digitalisaatiossa lähtökohta on aivan sama kuin tässä meidänkin strategiassa. Et nyt ei niinku mitata sitä, että ollaanko me saavutettu 200%, kun 100% riittää levinneisyydessä, vaan että miten me hyödynnetään, miten me käytetään ja miten se digitalisaatio saadaan niin kuin siirtymään palveluihin ja hyödyntämään meidän haasteita tuottavuuteen ja vaikuttavuuteen. Eli me halutaan nyt niin kuin hyötyä siitä digitalisaatiosta ja tämä on mun mielestä iso niin kuin katsantokannan muutos, joka on niin kuin hyvä huomata. Ja sitten oikeastaan, hyvä. Niin, eli tässä oli nyt tuosta hallitusohjelmasta purkua. Sori vaan, mulla on paras panna toi kiinni, niin mä en tota konetta käytä.
Eli mä nostaisin oikeastaan tästä toisen näkökulman vielä, että vaikka me ollaan sosiaali- ja terveysministeriön hallinnonalalla ja keskustellaan niin kuin sähköistä järjestelmistä, niin tämä on myöskin bisnestä ja tässä on hyvin paljon liiketoiminnan kasvuympäristöä myös meidän sektorilla. Ja mahdollisuuksia, jotka perustuvat tähän tietoon ja tietoihin, ei vain tietojärjestelmiin, vaan myöskin näihin tietovarantoihin, joita meillä on. Eli tietyllä lailla tämän hyödyt, joita me haetaan, liittyy ihmisten hyvinvointiin ja terveyteen, palveluiden laadun ja tuottavuuden parantamiseen, mutta myöskin tässä on mahdollisuuksia siihen, että syntyy uutta yritystoimintaa ja liiketoimintaa ja sitä myötä uutta työtä tähän maahan. Mä tein sellaista harjoitusta vähän aikaa sitten sellaiseen STM:n sosiaali- ja terveysuudistuksessa olevaan ryhmään kuin vaikuttavuus- ja kustannustietoryhmä. Ja siihen kokoisin sitten sellaisia, että missä me nyt ollaan ja mihinkä pitäisi päästä tulevaisuudessa ja mitä vaatimuksia tuonne on. Ja tietyllä lailla tähän nyt itse asiassa otin yhden PowerPointin sieltä. Eli tietyllä lailla tämän kansallisen ohjauksen, en lähtenyt niitä syntilistaa kirjaa tänne ongelmiin, mitä meillä on, vaan halusin lähteä itse kuvaa tähän tilaisuuteen, että meillä on myöskin mahdollisuuksia. Ja ne mahdollisuudet liittyy nyt ennen kaikkea siihen, että meillä on asioita, jotka nyt ja jatkossa tulee olemaan entistä digitaalisempia ja niitä voidaan hyödyntää paremmin. Ja tämä on niin kuin tärkeä näkökulma, kun me ajatellaan myöskin tulevaisuutta, eli miten me voidaan hyödyntää sitä kehittyvää tietojärjestelmäperustaa, joka meillä on niin kansallisella tasolla kanta ja kansa kuin näissä uusissa potilastietojärjestelmissä, joita kehitetään. Tämä oli viittauksen tapottiin vaikka vähän aikaisemmin. Eli tietyllä tämä digitalisaatio mahdollistaa, kanta ja kansa laajenee ja meillä on oma kantaa, jonka kautta hyvinvointi- ja terveystietoja sitä alkaa syntyä sinne ja kehittyy myöskin ekosysteemiin sen päälle, mihin myöskin Ilkka täällä loistavasti viittasi. Eli kaiken kaikkiaan sellainen ohjaukseen liittyvä näkökulma on keskeinen, että tämän perinteisen potilas-asiakastietojärjestelmän ympärillä on paljon enemmän meidän omia tietojärjestelmiä, jotka leviää, tulee käyttöön. Ja ehkä sitäkin pitäisi seurata vähän, että miten se liittyy. No nyt tuo oma kanta antaa siihen mahdollisuuksia, mutta kaiken kaikkiaan tämän sähköisen asioinnin palvelun laajeneminen ja sen liittymät hyvinvointi ja terveyteen myös muilta kuin meidän sektoreilta, perinteisesti siis sote-sektorista. Tämä on asia, jota kannattaa katsoa. No itsehallinto haluaa, että haastaa varmaankin, kun ne nyt saadaan sitten laki ja tämä hallitus toimeen sen ja eduskunta hyväksyttyy, niin varmaankin sellaiseen alueelliseen ja kansalliseen tietotuotantoon. Eli sitten tulee pikkasen erinäköinen tiedonohjausjärjestelmä myöskin, joka on yhtenäisempi alueelle, menee ihan tuottajatasolle. Mä palaan tähän vähän. Ja on varmaankin näin, että me tarvitaan myöskin lainsäädännön kehittämistä, joka on velvoittavaa. Eli resurssit valtiolta eivät tule varmaan ihan ilmaiseksi, vaan samalla myöskin tulee velvoitteita tuottaa tietoa ja tuottaa sitä hyvin luotettavasti. Eli ikään kuin se kirjaaminen ei ole sitten tämmöinen mekaaninen suoritus ja silloin niin kuin mitään väliä, mitä sinne meni. Koodasin ICD-10 oikein tai väärin tai mitä hyvänsä. Eli ikään kuin tietyllä lailla tulee vastuullisuutta myös sen tiedon tuottamiseen. Ja varmaan meillä on uusia välineitä, puhutaan järjestämissopimuksesta, joka ohjaisi valtion ja näiden itsehallintoalueiden välistä työtä, joka olisi vuosittain tarkasteltaisiin ja sen kautta myöskin tulee seurantaa ja tieto-ohjausta resurssiohjauksen lisäksi. No isona kysymyksenä tässä keskustelussa kulkee tämä valinnanvapaus, joka haastaa tietyllä lailla meidän ihan uudella katsoa tätä tuottajakohtaista tietoa ja sen laatua ja sen sisältöä. Ja tässä meillä on paljon haasteita, että mitä me tiedetään tällä hetkellä tuotteista. Meillä on eräältä osin ihan hyvin, mutta ei kaikkia. Ja kaikkiaan tähän kansalliseen ohjaukseen tietotarpeisiin liittyy paljon haasteita. Osa meistä poistaa varmaan niin sanotusti varmistimen aina, kun kuulee kustannukset, vaikuttavuus ja laatutiedotteen tarpeen. Mutta se on todella ongelmakin tällä hetkellä. En lähde tätä taulukkoa lukea teille, mutta halusin avata, että kun me puhutaan ohjauksen tietoperustasta ja johtamisen tietoperustasta, niin meillä on erilaisia rooleja. Ja jokaisen tuonne taulukon soluun voidaan nähdä, että vaikkapa itsehallintoalueella on tietynlaisia rooleja. Ja me ei puhuta vain palveluista tai palveluprosesseista, vaan me puhutaan myöskin saman aikaan hyvinvoinnista ja terveydestä. Me puhutaan palvelutarpeista, me puhutaan palvelujen saatavuudesta, palveluprosesseista, niiden vaikuttavuudesta,
tuotantorakenteista ja ikään kuin tuonne viimeiseen häntään sitten näitä kustannusvaikuttavuus- ja laatuasioita. Ja nyt tietyllä lailla täältä, jos meillä olisi aikaa, niin voitaisiin pohtia hyvin paljon, missä ne haasteet on. Isompana haasteena mä näen tuossa tuottajakohtaisuuteen siirtymisen ja uutena alueena, mihin jo aikaisemmin täällä viitattiin, tämän itsehallintoalueen syntymiseen ja varmaankin myös uudenlaisen ohjauskulttuurin. Haasteena mä näen myöskin sen, että tämä uusi ratkaisu tai tämä ratkaisu tekee tietyllä lailla rajaa hyvinvoinnin ja terveyden vastuun välille, eli siirtää sitä kunnille ja tämä itsehallintoalueen ja kunnan välinen yhteistyö tässä hyvinvoinnin ja terveyden edistämisessä on aika keskeinen. Eli mä näen, että me emme pärjää sille, että palvelujen tuottavuutta vaan kehitetään, vaan on myöskin luotava hyvinvoinnin ja terveyden edistämistä. Toivottavasti sinne löytyy jotain kannusteita myöskin. Eli tämä ohjausjärjestelmän palasia, kun lähdetään miettimään, niin täältä löytyy kyllä varmaan haasteita, jos mietitte tämänhetkistä tilannetta, niin jokaiseen soluun, mutta nyt tässä ei avata sitä sen enempää. Muutama sana vielä tuosta strategian toimeenpanosta. Eli tietyllä lailla meillä on siellä tämän lainsäädännön toimeenpano ja sitten meillä on siihen liittyvää kehittämistyötä menossa näiden indikaattoreiden ja infrastruktuurin kehittämisessä. Ja näkökulmana on todella se, että nämä tietoaineistot palvelisivat paremmin tutkimusta, kehittämistoimintaa, johtamista ja innovaatiotoimintaa ja elinkeinotoimintaa. Tietyllä lailla tätä työtä on jaettu neljään palaseen. Meillä on täällä viitattu paluoperaattorihanke, jota me tehdään Sitran kanssa yhdessä ja siinä on mukana THL ja muitakin. Eli osa hankkeita, joita ollaan tällä hetkellä juuri käynnistämässä ja tätä organisointia tehdään. Palaan tuohon kohta vielä vähän tarkemmin. Ja tämä on kiinteästi yhteydessä tämä paluoperaattorihanke sitten tämän lainsäädäntötyön kanssa. Eli saman aikaan me rakennetaan tämän vuoden ollaan jo vuodessa 2016 koko ajan. Eli tämän kevään kuun lopussa pitäisi olla hallituksen esitysluonnos tämän uudesta lainsäädännöstä, joka mahdollistaa tietojen parempaa hyödyntämistä ja näiden sosiaali- ja terveydenhuollon valtakunnallisten rekistereiden käyttöä, mutta myös tilastoaineistojen käyttöä. Meillä on myös tämä palvelupakettihanke STM ja Sitran ja siinäkin myös THL on tiiviisti mukana muun muassa, joka on tällä hetkellä laajassa pilotoinnissa, jossa pilotoidaan tämän järjestäjän ja tuottajan välistä ohjaustietotarpeita. Ja kaiken kaikkiaan tämän tietojohtamisen mittarista työtä tehdään. Ja tämä ministeriön sosiaali- ja terveysjärjestelmän uudistukseen liittyvä työryhmätyö on käynnistynyt ja siihen ikään kuin uusi organisointi tulee tuossa muutaman viikon päästä. Tästä lakityöstä oikeastaan se, että sen lakiehdotuksen lisäksi me tullaan tekemään varmaankin ehdotuksia muista tarvittavista jatkotoimista. Tämän työn kuluessa ollaan saatu hyödyllistä tietoa monen lailla siitä, mitä pitäisi tehdä sen lainsäädännön lisäksi. Ja sen vuoksi näitä ehdotuksia varmaankin myös tehdään. Tämä tulee teille lausunnolle varmaan tuossa kesän korvilla sitten. Haluaisin nostaa tämän haasteen tästä tiedon käyttämisestä niin päin, että meillä on ollut tiedon alikäyttöä kansallisesti. Ja jos vertaa vaikka tutkimuslupien määrässä Suomeen ja Tanskaan, niin meillä on puolet vähemmän tutkimuslupia tällä hetkellä näihin tilasto- ja rekisteriaineistoihin kuin Tanskassa. Eli meillä on laajeneva biogeenipankkien tietosisältö, meillä on kanta, kansa, omakannat, meillä on tällä hetkellä kansalliset terveydenhuollon henkilörekisterit, joita pääosin käytetään tutkimuksessa. Sitten meillä on sen lisäksi sosiaali- ja terveydenhuollon tilastoaineistoja THL:ssä, mutta hyvin laajasti käytetään tutkimuksessa ja kehittämistoiminnassa myöskin näitä tilastokeskuksen elinolokuolleisuustietoja ja Kelan tietoja sosiaaliturvasta ja vain muun muassa SV-korvatuslääkkeestä. Ja nyt tässä uudistuksessa tähdättäisiin siihen, että tuolla vasemmassa palkissa oleva tiedonhaku ja lupakäytännöt olisivat yhdessä sähköisessä prosessissa ja meillä olisi yksi toimija, joka voisi riippumatta näistä rekisterinpiteistä antaa näitä lupia ja jolla olisi myös tiettyjä aikajänteitä niin, että se tapahtuisi nopeammin kuin pahimmillaan 2 vuodessa tällä hetkellä. Eli me halutaan vauhdittaa tämän tiedon lupaprosesseja ja luoda sitä yhteiseksi kansalliseksi palveluksi jollekin yhdelle taholle, joka olisi viranomaistaho. Ja toiseen suuntaan sitten, johon tämä palveluoperaattori ennen kaikkea tulee, on se, että näitä tietoja voisi paremmin käyttää sitten niin tutkimukseen ja tässä kohtaa laajasti, ei vain terveyspalveluihin tai
kliiniseen lääketutkimukseen, vaan myöskin sosiaalipuolen tai yhteiskunnallisen tutkimuksen tai taloustutkimukseen. Tästä voisi avata tietojohtamisen uudenlaisia software-mahdollisuuksia yritykselle kehittää tietojohtamisen ja päätöksenteon tukea laajemminkin kuin mitä esimerkiksi tuossa Hilkan esimerkiksi Duodeckin osalta on tehty. Miten sote-palveluissa ja ammattilaisille voitaisiin tästä rakentaa palvelua paremmin ja miten hyvinvointi ja terveyteen kansalaisille tai sitten tuonne lääkekehitykseen ja digitalisaatioon. Eli tätä palveluoperaattoria on tietyllä lailla niin, että tässä lainsäädäntötyössä luodaan ne mahdollisuudet, eli mahdollistava lainsäädäntö, ja tässä Sitran työssä sitten rakennetaan sitä, että tämmöinen palvelu olisi asiakaslähtöisempää, palvelevampaa, asiakasohjautuvampaa. Se mahdollistaisi näiden aineistojen yhdistelyn tuottamisen ja luovuttamisen. Ja sitten tässä pohditaan myöskin, että tarvitaan varmaan julkinen toimija ja yhteistyötä nykyisten toimijoiden kanssa. Tarvitaanko me uusi toimija, niin sitä ei ole vielä määritelty. Mutta tässä on niin kuin hyvin paljon myös sellaista hiljaista tietoa, harmaata tietoa, tiedon laadusta, joka on hyvin keskeinen. Mitä sillä tiedolla voi tehdä tai ei voi tehdä. Mutta tämä mahdollistaa myöskin ihan uudenlaisia yhdistelyjä, ajatuksia sitten tämän tiedon jalostamiseen. Tämä työ on nyt menossa ja myös tässä lakityöryhmässä on paljon tehty erilaisia kyselyjä niin elinkeinopuolelle kuin tutkijoille. Ja meillä on ollut kokonaisarkkitehtuurikuvauksia lainsäädäntöä varmaan ensimmäistä kertaa harrastettu niin, että nykytila on kuvattu ja nyt tavoitetila tässä kevään aikana. Ja tietyllä me haetellaan todella palvelevampaa toimijaa ja toimintaa tähän niin, että toisaalta yksilölle tulisi hyötyjä, meidän palvelujärjestelmälle, ammattilaiselle johdolle tulisi hyötyä, päätöksenteon tukeen, johtamiseen, mutta myös tämän elinkeinotoiminnan puolelle tuotekehitykseen. Ja meille syntyisi myös sellaista osaamista, joka on kansainvälisesti merkittävää, ei vaikkapa terveydenhuollon alueella. Meillä on syöpäkeskus, joka on kansainvälisesti merkittävä, ja myös muita tällaisia keskittymiä. Eli tämä osaamisen ja tiedon liittyminen ja yhteys on hyvin keskeinen myöskin tämän palveluoperaattorin toiminnassa. Eli tällaisia ajatuksia liitytään aika paljon moneen, ja tämä selvitys oli mun mielestä, ja nämä hankkeen osat oli hyviä, mutta meillä on aika paljon haasteita myöskin eteenpäin palveluprosessien kuvaamiseen, sen päätöksenteon ja johtamisen ja toiminnan ohjauksen kuvaamiseen, mutta myös tähän kansalaisten lisääntymään omaan tietojärjestelmän pohjaan, sen liittymiseen ja seurantaan. Mutta meillä on myös hirveästi mahdollisuuksia tässä pohjassa. Kiitoksia.